Tallille. Alko. En mä tee tällä videot. Tuolla hää. Suvi tekee kukkasia siellä. Alkaa saamuttua tää meidän vapaaleikkurin ongelmat. Meillä oli vähän välityssuhteet perseellään, niin toi hihna oikein pitänyt, mutta siinä on peri ja tuossa on vähän akseliä ja tänään pitäisi rupea kasaan niitä ja saada. Toivottavasti päästään kokeilemaan ja katsoa, pitääkö hihnat nyt, että päästäisikö jopa ehkä ajelemaan. Nyt on sitten totuuden hetki. Taas vaihteeksi. Perävälitys on puolitettu vai tuplattu? Kummin päin se on? Puolitettu, niin. Onko se on alentava, kyllä. Kyllä, te näette ihan oikein. Hyvä penkki. Joo. Noni. Hyvä haudassa, sehän me ei enää tarvita paikkaa. Niin, ja se sammu. Jumala, että se lähti nopeasti. No kun tää ei tarvitse, niin tää ei tarvitse. Niin. Kokeillaan vielä. Mutta se menee liian luja. Ei, me. Jos vähän pelottaa. Mitäs ne jarru? Mitäs se meistä kääntyy tästä? Pitäisikö tuota Mersu ehkä? Saa vähän ajoreisiä. Niin ja Mersu on tossa vähän niinku. Ota nyt se tappokytki käteen sieltä. Tuti. Hyvä. Vaikuttaa paremmin. Mikä se oli? Penkkipoikki. Niin siis. Tämä on paljon lupaavampaa. Se liikkuu. Eikä vaan pelkästään luista hiihinä. Kyllä se vieläkin luistaa. Muistaa se vieläkin. No? Nyt se on liian hidas.